Mennäänkö tosta tonne? Mitä täällä on? Oho. Ai hyppäsit tosta tonne. Et hyppäsit.
Jalka alkaa olla parantunut ja on päässyt ajaa taas. Ja sit tullut hankittua nää enskat tässä. Mä en tiedä, ne ketä seuraa mua IG:s, niin on varmaan huomannut kuvia siitä, että mä oon ostanut nämä enskat ja tälleen. Niin tultiin tänne ajaa nyt kaverini Altin kanssa, sieltähän tuleekin. Mä teen vähän päivitystä YouTubeen ja ilmoitan tästä asiasta, mikä täällä on meininki. Ja tosiaan... Häh? En mä tiedä vielä, täytyy katsoa. Mut joo, tosiaan enskat on tullut hankittu ja kaiken lisäksi mulla on nyt tässä GoPros tää ilman estäjä. Ei ota... Häh? Ilman tuhoja, niin. Ei ota toi tuuli sitten tähän kameraa enää ollenkaan. Ja mä testailin tätä jo tässä, tätä ilman suodatin suojaa, että tai mikä tää nyt onkaan. Niin toimii kyllä hyvin. Et maksoi 15 € 2 tällaista niinku vaahtomuovia gigantissa tähän GoPron päälle. Ja näin edespäin. Et en mä tiedä mitä muuta tässä sanois. Pyörä on likainen ja niin se kuuluukin. Kilpi on repussa ja tällaista. Ja olen tullut siihen toteamuksen, että enduro renkaat ovat paljon paremmat kuin nää smotot ja välit mulla on 14 ja 50 keuli joka vaihteella pintakaasusta ainakin vähintään ja tällaista. Mut jalka on kunnossa ja nyt kun vaan säät rupee sallia tälleen, niin kuvataan taas vähän uutta pätkää YouTubeen. Ei kai siinä mitään muuta. Kyllä. Mint. Ja niin, kaiken lisäksi vielä nyt on olisiko tunnin ajettu mäntä kiinni tässä, mä en nyt tehnyt mitään videoa siinä, mä vein tää oli Örttenillä tossa, kun ei ollut motivaatio laittaa itse tai silleen, en mä tiedä. Kyllä mä nyt osaisin saada vaihtaa männän, mutta en tiedä. Mäntäsarja maksoi 150, niin Örttenillä ne otti männästä ja työstä tasan 200, niin mä pidin sitä aika halpana, että ei ollut mun mielestä yhtään paha, niin nyt on pränikkä mäntäkin kiinni, niin nyt on taas vetoja. Eihän meidän tähän pitää. Ei meidän tähän pitää. Miksi? Missä Shelli on? Shelli on tossa. Olla. En mä tarvitse, kiitos. Vittu, tuli rankkaa vielä. Tai nyt oikeastaan muuta, mutta silloin kun vittu mentiin ensimmäistä kertaa siitä saatana, missä oli ne muutama puu silleen ristiin. Meni painin puolelle. Meni vähän painin puolelle silloin.